Oi voi, aina kuulee sen saman vanhan loru, että mettämies on muka yksinäinen ja homma olisi jotenkin yksinäistä. Ennen vanhaa metsäeläimet ja me pidettiin yhtä. Joka päivä oli seuraa meillä. Kettu Repolaisen kanssa syötiin samoja voileipiä, mutta karhu, se on metään kuningas. Sitä me kunnioitettiin. Mutta entäs sitten? Me oltiin lauma. Eikö täällä perkele ketään? Minä tykkään tehdä töitä luonnon rauhassa. Ei siellä tarvii sosiaalisoita. Epätasaisuus silloin kun haluaa. Vuoronvaihdossa sitten puoletaan koneita ja jutellaan mukavia työkavereiden kanssa. No sehän se on just näiden pässyköiden ja meidän ero. Meillä oli sininen lenkki toisessa kädessä ja saha toisessa kädessä ja hommat ei kun jatku. Kotti ei ollut kiirettä. Mä ainakin ajattelen elämän niin, että työn ja vapaa-ajan kuuluu olla balanssissa. Moi! Joo, mä oon just lähdössäni. Vartin päästä kotona. Koti on mukava mennä.